Satana. Vittujen kevää. No niin, totti sitä tämän kertaisesta. Satana.
tujen kevää. No voi helvetti! Voi vittujen vittu! Jumalauta! Jumalauta! Ei saatana! Perkele!
Satana! Hei, olen Simon kumppani. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Voi vittujen kevät! Satana!
saatana. Voi vittu. Voi vittujen kevää!
vittujen vittu! Saatana.
Jumalauta!
Voi saatana!
vittu. Tujen kevää. Satana. Ah,
Ei saatana! Jumalauta! Satana! Mm-hmm.